Tervetuloa tutustumaan Muistipuistoon. Muistipuisto on maksuton palvelu kaikille, jotka haluavat virkistää aivojaan ja lisätä hyvinvointiaan. Siellä on monipuolista tekemistä, kuten erilaisia aivotreenejä ja tehokasta jumppaa koko keholle. Puistosta löytyy myös keinoja rauhoittumiseen ja mielen hyvinvointiin. Vaihtuvat visat haastavat yleistietämystä. Valokuvat ja musiikki johdattavat muistoihin. Muistipuistossa on myös aivoterveellisiä ruokaohjeita. Olet Muistipuiston etusivulla. Harjoituksiin pääset valitsemalla jonkin viidestä osiosta puiston keskeltä. Esimerkiksi treenejä aivoille -osiosta löytyy erityyppisiä harjoituksia. Valitsemalla niistä mieleisesi pääset harjoituksiin. Valmentaja Aatos antaa sinulle vinkkejä ja ohjeita harjoittelun lomassa. Kun olet löytänyt itsellesi kiinnostavan harjoituksen, voit lisätä sen suosikiksi. Kaikki tallennetut harjoitukset löydät helposti suosikeistasi. Yläriviltä löydät monipuolista tietoa aivoterveydestä. Saat myös viestejä puiston ajankohtaisista asioista. Mukavia hetkiä Muistipuiston parissa.